Hei, olen Matti Sallinen. Yrittäjänä olemme vaimoni kanssa olleet 55 vuotta, josta kauppatoimintaa 45 vuotta. Ja myymäläautotoiminta on ollut mukana 40 vuoden ajan. Toimimme Tarmo-ketjussa ja sijaitsemme Outokummun Viuruniemessä, jonneka on rakennettu nykyaikaiset pakkaus- ja varastotilat. Auto lähtee 5 aamuna viikossa, toimii tosin Heinäveden ja eri puolilla olevilla reiteillä. Mukana on vaimoni ja minun lisäksi osa-aikainen kuljettaja ja pakkaus- ja varastopuolella osa-aikainen Timo-poika, joka on ollut mukana jo 15 vuoden ajan. Tervetuloa katsomaan pientä Vilvin pätkää. Niin, minä pyrkkeen lihat edistä, kun minä Myymäläautosangen tärkeä on maalaiskunnassa. Ei ole kauppoja eikä omaa autoa. Sorateiden myöten täytyis kauas tallata. Mut myymäläautossa älä meiltä paljon vaivoja. Nyt mummot vaarit ruokaa saa. Myymäläauto sitä tarjoaa. Vain kassit täynnä. Nämä liha-osastot vaikka tarvitteesta, niin jos sillä... En minä nyt taida lihoja tarvita. Lomalainen voipi olla onnellinen, kun saapuu lomille, kotikulmille. Ei tarvitse mennä autollansa kauppareissulle, vaan Metsän Market saapuu melkein kotiovelle. Onko Matilla voi tarjoussa? Aina. Aina. Tärkeitä asioita, kun harvemmin näkee. Pitää sen juhlan kunniaksi kyllä antaa susta karamellipussi. Ei se varmaan humalla viisi vaikka likööriä panna. No niin. No kiitoksia. Joo. On ihan hyvä palvelu. Kyllä. Me pakataan tuolta piirakas ja tuotteet tiellä, niin ne kerkii jäähtyä sitten ja paremmin kestävät tämän käsi. Sinä oot noppea kerreemmä. Ja minä kerkin pelun laskutko. Mitenkä pitkään oot myymäläautossa käynyt? Vennanen aloitti. Niin. Vai joko se osuuskauppa aloitti aikoinaan? Ollaan sitä jo oli. Joo, osuuskauppa ja taisi joku muukki olla ja käydä muutaman kerran. Ja myökin on tässä jo ajettu kymmenkunta. Hirveän nostalgista, koska silloin kun minä olin nuori, niin kuin tuo meidän miniä nyt, niin meillähän kulki kauppa-auto. Ja sitä on varmasti paljon ihmiset kaivannut. Mutta kaikki ei sitä tietenkään löydy. Enää, että autot on, jotka on muuttanut paljon elämää, mutta kyllä tuo on hirveän tärkeä, ainakin meille ollut tuo myymäläauto. Myymäläautosangen tärkeä on maalaiskunnassa. Ei ole kauppoja eikä omaa. Hyvää päivää. Nyt on oikein tupla myyjä. Pistä vaan siihen pöydälle. Jep. Se on vaan hyvä, kun kulkoo tämmönen auto meille. Se on hyvä homma. Panenko jääkaappiin maijot? Ei se maa sopisi. Eikö sovi? Jospa minä sovitan. Kokeillaan. Joo. Sopii. Erittäin hyvin. No hyvä. Niin kuin sitä nykypäivänä on, että aina löytyy vaihtoehtoja, mutta kyllä tämä hyvä asia on. Ehdottomasti. Niin, tosiaan. Tää on tosi hieno juttu, kun kauppa-auto on täällä ja yleensäkin käytössä. Että enää nykypäivänä niin harvoin niitä on. Että mukava juttu tämmönen. Myymäläautosangen tärkeä on maalaiskunnassa. Ei ole kauppoja
ruokaa saa. Myymäläauto sitä tarjoaa, vain kassit täyteen tavaraa. Ja maalla kelpaa asustaa. Tarkoituksemme on toimia vielä 2 vuotta. Toivomme tänä aikana, että löytyisi tälle kannattavalle toiminnalle uusi yrittäjä, joko vuokraamme tai myymme koko liiketoiminnan.